Kissa istu portissa. Kato, nyt me otan videopätkä. Pieni herkkupala meidän koirille, niin tässä he meidän kanssa lähtivät. Minäkin kannan vähän herkkupalaa. Joo, joo. Pakko laittaa video. Elämä on elämä. Elämä on elämä. Minä koira kammonen ihminen. Ja vaikka mulla itsellekin koira. Ja siinä on meidän kolmas. Tää oli mikä haisteli minun pylly koti TV-valokuva. Miten se on mies? Katsokko hän menee sivuun mopotieltä. Siis aivan mahtavia. Siis täällä on... Olis täällä enemmän meillä. Kato, meillä on kolme koiraa mukaan. Sitten on jännä, jos sinne ravintolan sisään ne ei tule. Joo. Tietää, että ne ei tule saa niin, niin heille ei ole vielä 18 000 ikää. Ne toppaa siitä. Joo. Ai tähäkö te mukaan jätte? No tullaanhan sieltä, pojat, niin. Täällä on kukuritsi. Joskus tullaan maistamaan sitäkin. Mahtava ruoka. Okei. Okay. Muistako tämän paikan? Ei kun sä muistat, ei mun taas. Kukuritsi. Las Ali. Kyllähän me eka menee vissiin Emeraldiin asti. Kyllä, kyllä. Ja. Vai onks tästä eroja? Eikö taipuun pyyset vielä? Vielä on matkaa jäljellä. Auto, poro! Sitten nää on kyllä